Ne muutti just perunaa! Mä tiedän, että ne valtaisi oikeesti tulla niinku alemmas tässä meidän laadussa. Kuukausien odotus on ohi, koska Olohuone podcast on täällä taas! Yeah! Kauralaten tuoksuvan leijuu. Sä vaan lehahtaa teidän kuulokkeiden läpi teidän neniin. Kaikilla on varmasti ollut ikävä. Tsirp, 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 tsirp. No ei, mutta oikeesti meillä on ollut todella ikävä teitä, ja me just puhuttiin Jannen kanssa, miten ihan sikakivaa ja jännittävää ja hauskaa on nauhoittaa pitkästä aikaa uusi Olohuone-podcastin jakso. Me ollaan oltu nytten about 2,5 kuukautta pienellä tauolla, mutta nyt me ollaan täällä taas. Tauko tekee hyvää. Meinasin sanoa, että nyt meidän laatu taas paranee, kun me ollaan tietysti saatu levättyä vähän, niin sitten me voidaan nauhoittaa teille parempia jaksoja, mutta me tiedetään, että toi on suurin emävalhe niin, kautta historian. Mä en usko, että laatu tulee tänä vuonna olemaan sen parempi kuin se viime vuonna. Se on sitä samaa paskaa, mitä viime vuonnakin. Mutta on ihanaa, että juuri sitä kuuntelet tätä meidän paskaa. Musta tuntuu aina, että tämmönen, tiedätkö, eka jakso vähän pidemmän tauon jälkeen on aina vähän semmonen, tiedätkö, niinku, ei nyt kiusallinen, mutta tiedätkö, siinä on vähän semmonen pieni semmonen ripaus sellaista. Ehkä semmonen jännittynyt fiilis. Ehkä, joo. Siis jos miettii tätä hetkeä, niin mulla on semmonen fiilis, että vähän niinku olisi joku kaveri, jota ei ole nähnyt hetkeen. Silleen Tobiin. Mm-hmm. Ja sitten te menette kahville ja sitä vähän silleen, että no, mistä mä aloittaisin? Niin aluksi teetkö vähän silleen, että te vaan istutte hiljaa, kun teillä on niin paljon kerrottavaa, mutta ettei edes tiedä, mitä te sanotte. Niin, ja sitten haluatko alkaa selittää niin kuin semmoista menneistä asioista, jotka on jo aika vanhoja? Älä. Vai sitten puhua enemmän niin kuin tästä hetkestä ja tulevista suunnitelmista? Mä oon sitä mieltä, että me keskitytään nyt enemmän tähän hetkeen ja tulevaan. Meidän ei tarvitse enää esimerkiksi möyhiä viime vuoden jutuissa. Koska ja plus kaikki on jo silleen niinku silleen, että 2021, niin. I don't even remember her. Me ollaan nyt uudessa vuodessa, kaikki on new year, new me, vai ootteko tekin jo unohtanut sen, että piti olla uusi vuosi, uusi minä? Mä oon ainakin aivan uusi versio itsestäni mun kultakutrien kanssa. Niin totta! Te ette nyt näe, mutta varmasti tosi monet seuraa Janne Instagramissa on huomannut, että suurin muutos on ollut Jannen hiusten väri. Sä et enää ole pieni punatukkainen peppilotta sikuriina. Rullakarttiina en olekaan. Ja nyt mä oon pieni kultakutri vain. Nyt sä oot Annika. Kuka on Annika? Peppi, Annika, Tommi, Tossavainen. Mä oon Tossavainen. Ja Tommoa. Mä näytän Tossavaiselta. Niin näytät. Mut vihdoin mä näytän siltä, mikä meidän Olohuone-podcastin profiilikuva on vaikka Spotifyssa. Niin totta. Koska Janne oli silleen pitkään, että se halusi ottaa meille uuden profiilikuvan, koska sen hiukset on eri väriset. Mutta onneksi me ei koskaan saatu sitä aikaiseksi, koska nyt mä taas näytän siltä profiilikuvalta. Niin, joten me voidaan jatkaa vaan eteenpäin. Eikö vaan? Kyllä. Muuten nyt kun saat tuon Spotifyn esille, niin mä haluan kannustaa ihan kaikkia teitä kuulijoita, riippuen totta kai siitä, että mistä te kuuntelette Olohuone-podcastia, mutta seuratkaa Olkkaria. Esimerkiksi Spotifyssa ja varmasti myös niin kuin Applen podcast-sovelluksessa pystyt klikata sieltä, että seuraa. Ja silloin, aina kun tulee uusi jakso, niin se usein tulee siihen esille. Ja silloin myös Spotify esimerkiksi vaikka osaa suositella teille vähän samantyylisiä podcasteja, jos te mukaan haluaisitte kuunnella jotain, koska mikään ei tule lähellekään olevan podcastin laatua. Siinä vaan tulee tämmöinen, emme voi suositella mitään. Koska kuuntelet jo parasta. Tai että emme voi suositella yhtään mitään muuta näin paskaa. Totta. Mikään ei yllä itse asiassa näin alas. Niin. Mikään ei mene näin pohjalle. No ja, mutta mun mielestä olisi kiva nytten tälleen vuoden ensimmäisen jakson kunniaksi keskustella siitä, että mitä meillä on tällä hetkellä juuri mielen päällä. Että mitä me ollaan ajateltu nyt tässä viimeisten muutaman päivän aikana. Ja sitä kautta tehdä vähän niin kuin semmoista kuulumisjaksoa. Eikö vaan?
Joo, mun mielestä se kuulostaa erittäin hyvältä suunnitelmalta. Mikä sul tulee ihan ekana mieleen, jos mä kysyn, että mitä sulla on mielen päällä? No, mulla tulee ihan ensimmäisenä mieleen mun päivärytmi. Okei. Tää mun arkirytmi, josta mä tein myös mun blogiin postauksen, koska nyt musta vihdoin tuntuu siltä, että on oikeesti päässyt tähän arkeen kunnolla kiinni, koska mä kuitenkin oltiin se tammikuun kokonaan lomalla. Mm. Ja musta tuntuu, että aina loman jälkeen menee semmoinen pari viikkoa. Siis että oikeesti kehon pitää tottua, sä et voi vaan silleen herätä ensimmäisenä työpäivänä ja olla silleen, no niin, arkirutiinistani tulee nyt täydellinen. Mm, niin nyt mä oon taas se ihminen, joka herää aamulla 5:00. Miksi me pidettiin tätä taukoa tästä podcastista, koska sä et todellakaan tässä välissä ollut semmonen, nyt sä voit taas olla silleen, niin. No, mä olen tänään jo kerran tekemään vaikka mitä, kun mä olen herännyt jo 5:00. Joo, kyllä. Sitten jos mä herään 7:30, niin sä oot silleen, voi kylläpä se, miten sä pystyt nukkumaan noin pitkään? Mä en ikinä voisi nukkua noin pitkään. Että mulla on ihan hirveä semmoinen olo, että mä oon hukannut koko päivän. Joo, älä. Mutta on oikeasti hirveä, että mä just mietin sitä yksi päivää. Mun saattaa olla silleen, että jos mä en herää silloin, kun mun herätyskello soi, vaikka se olisi oikeasti vaan 1/2 tuntia, niin mun saattaa tulla semmoinen olo, tiedätkö, että tää päivä oli ohi. Että tää päivä oli niinku siinä. Sitten sä vaan istut sohvalla ketun näköisenä. Niin. Mä onko se meemi siitä ketusta, joka istuu sohvalla tai siis tuolilla. Niin oot. Ja sit sä oot silleen, että no niin, päivä on jo hukattu. En tee mitään. Mut se on ihan sikaouto psykologinen juttu varmaan. Jos siellä on joku psykologian opiskelija, niin hän voi avata tämän. No mä just eilen sanoin itse asiassa Sannalle siitä, että eilen sellainen juttu, mitä mä tein melkein koko päivän, kun mä en saanut sitä valmiiksi, sitä työjuttua, niin mulla oli semmoinen olo, että mä en ole tehnyt koko päivänä mitään. Että koko päivä meni aivan hukkaan, että mä en ole tehnyt yhtään mitään. Vaikka silleen, että jos mä en olisi eilen aloittanut sitä ja tehnyt sitä työhommaa, niin tänäänhän, jos mä olisin sen tänään sitten aloittanut, niin se olisi jäänyt tänään sitten kesken. Älä. Nyt mä tänään kuitenkin saan sen jutun valmiiksi, mutta silti silleen, että kun se juttu jää kesken, niin sitten on semmoinen olo, että mä oon hukannut koko päivän, koska mun suunnitelmissa oli, että mä olisin saanut sen kokonaan eilen valmiiksi. Joo. Se on kyllä, se on tosi mielenkiintoista, miten aivot on tuolla. Ja munkin mielestä on outoa, että miksi siinä käy tuolla, vaikka just herästyyli 7:30, mutta sitten sä heräät, nousetkin 8:00 sängystä. Niin sitten sä oot silleen, okei, että mun ei kannata enää yrittää. Niin. Ja kun mä sanoin tuosta mun Instagram-storissa, niin ihan sikamonet oli silleen, että ne ajattelee samalla tavalla. Mutta tähän auttaa semmoinen ajattelutapa, mistä säkin mun mielestä puhuit, että pitää vaan ajatella silleen, että päivä alkaa siitä, kun sä heräät, tiedätkö? Vaikka kyllä. Se olisi tyyliin 4:00 iltapäivällä, niin sä voit ihan hyvin aloittaa sun päivän silloin. Pitää vaan mennä semmoiseen niin kuin uuteen fiilikseen silleen, että täytyy niin kuin nollata omat aivot ja olla silleen, että okei, että nyt mä niin kuin aloitan tämän päivän ja silleen taistella tätä tämmöisten 5:00 heräävien ihmisten luomaa yhteiskuntanormia vastaan. Mua nauratti, kun joulukalenterin aikana usein Janne saattaa niin kuin yöunet olla välillä, joinain päivänä aika vähissä. Mä menen nukkumaan 5:00 ja mä herään 5:00. Niin. Niin sitten, eikö sä ollut silleen jotenkin, että jos sua väsyttää ihan sikana, niin sit sä vaan silleen, että styylin keität kahvia, ja sit sä vaan niinku oot itselle silleen, että okei, nyt mä oon niinku väsynyt, koska mä vähän niinku heräsin nytten, että sä yrität niinku sun mielessä aloittaa sen päivän uudelleen, vaikka sä ois tyyliin silleen tehnyt jo 15 tuntia töitä. Ja siis Sanna oli ihan järkyttynyt. Se kattomaan kuin hullua, kun silleen, että no kyllähän se kuulostaa aika silleen työnarkomaanilta, kun mä olin just silleen, että mä olin tehnyt jo tosi pitkään töitä, silleen, että mä olin tehnyt jo oikeasti joku 10-tuntisen työpäivän, ja sitten Sanna tuli tänne meille tekemään töitä, ja sitten mä olin silleen, että mä oon vähän niin kuin nyt uudestaan aloittanut tämän, että mä ensin tein 10 tuntia töitä, sitten mä menin suihkuun, keitin kupillisen kahvia ja leikin silleen, että okei, että vaikka kello oli tyyli joku 12 päivällä, niin sitten mä olin silleen, että okei, että nyt on se aamu, että nyt mä oon herännyt ja mä oon nukkunut yöunet, että pitää vaan niin kuin alkaa kuvittelemaan silleen, että on nukkunut ja että aloittaa uudestaan sen päivän niillä omilla aamurutiineilla, niin sitten pystyy huijamaan omia aivoja, ja se kyllä toimii. Tämä nyt ei sitten ole kuitenkaan mikään vinkki. Ei kannata nukkua, pitää vaan kuvitella, että on nukkunut. Ei, älkää tämä oli hälyttävä esimerkki. Kyllä. No ei, mä yritän, että tänä vuonna edes joulukuussa mä en päätyisi tuohon tilanteeseen, koska tämä vuosi on hyvinvoinnin vuosi, ja sen takia mulla on mun tarkka arkirytmi,
jossa mä otan tarpeeksi aikaa itselleni. Mm-hmm. Ja mä teen töitä. Pyrin siihen, että mä tekisin töitä 10:00-6:00. Mm. Ja että mä otan sen ajan itselleni silloin aamulla. Mikä on sun mielestä semmoinen kivoin juttu sun uudessa arkirytmissä? Ja itse asiassa, jos teitä oikeasti kiinnostaa se tavallaan pohja, millä Janne tällä hetkellä pyrkii elämään, niin se on sun uusin blogipostaus, eikö vaan? Kyllä vain. Ja siinä ehkä kivoin juttu on just se, että kun mä herään 5:00 ja mä aloitan työt vasta 10:00 kuitenkin, niin se, että siinä on 5 tuntia mun omaa aikaa ja sellaisia asioita, mitä mä haluan kerätä tekemään päivän aikana itseäni varten, niin se on ehkä silleen paras juttu siinä, koska ennen, jos vaikka miettii jotenkin silleen, että menis vaikka jonnekin kävelylle tai jotain tällaisia asioita, niin että sä teet ne illalla sun työpäivän jälkeen, niin helposti vaikka just jotkut työjutut tai opiskelut tai mitkä tahansa, niin ne sit helposti venyy sinne illalle niin kuin pidemmälle. Ja sit sä et ikinä saa sitä omaa aikaa. Ja sitten monesti työpäivän jälkeen ei edes jaksa tehdä enää mitään, tai vähän niin kuin jaksa ottaa sitä omaa aikaa tai sit omasta ajasta kaikkea irti, vaan sit sä oot silleen, okei, no että nyt mulla on sitä omaa aikaa, mutta sä oot niin väsynyt, että sä tyliin Makaat vaan, niin. Kun lahna. Kyllä. Niin, sekin on kyllä hyvää omaa aikaa toisaalta. Niin onkin, mutta sitten, että kun sitä omaa aikaa ottaa silloin aamulla, niin sitten siitä omasta ajasta oikeasti pystyy ottamaan kaiken irti. Se on kyllä totta. Niin, se on ollut ehkä niinku paras tossa. Mun mielestä semmoinen mielenkiintoinen juttu, mitä yleensä se on hirveästi ajatellut, on just se, että sen oman vapaa-ajankin, etenkin jos on sellainen, tiedätkö, hektisempi arki, ei kaikilla ole, tai ei kaikilla ole aina, mutta jos on, niin on hyvä myös se vähän niin kuin vapaa-aika laittaa sinne kalenteriin. Sille, että merkkaa sen jo etukäteen, koska sit usein saattaa suostua vaikka työjuttuihin tai mihin tahansa semmoisiin ylimääräisiin projekteihin, koska sun kalenterissa on vaan tilaa. Mutta sit jos sä oot jo etukäteen laittanut sinne silleen, hei, että tolloin mä niin kuin vietän omaa aikaa, tolloin mä keksin jotain vaan itselleni tai tolloin mä näen jotain ystävää, niin ne on hyvä jo silleen tyyliin kuukauden alussa ehkä laittaa, tiedätkö, sinne kalenteriin. Niin ja. Pitäisi ehkä itsekin enemmän silleen, tiedätkö, aikatauluttaa semmoista omaa aikaa, koska muuten sitten on vaan silleen, että no, mä voin tehdä jotain työjuttuja tai jotain, tiedätkö, kodin pyörittämistä. Vaikka olisi mieluummin kiva vaan silleen chill. Mulla ehkä semmoinen uusi juttu mun omassa arjessa on se, että mä oon nyt ruvennut treenaamaan vähän silleen tavoitteellisemmin. Yeah. Ja mulla on aina silleen, että mä en ikin halua pakottaa sitä, koska sitten jos urheilu tai liikunta tai mikään tällainen tuntuu silleen pahalta tai stressaavalta, ahdistavalta tälleen, niin sitten mä koen, että siitä lähtee se idea, miksi sitä kannattaa tehdä sen semmoisen yleisen terveyden ylläpidon puolesta. Ja sitten jos ei nauti siitä, niin ei se ole sitten fiksuakaan. Ja joo, en mä sano, että aina liikunta olisi tai sen pitäisi olla 110% nautinnollista. Ehkä sen kyllä pitäisikin. No ehkä voisi sanoa, että pitää tehdä sitten semmoista, mistä itse tykkää. Mutta no, mä en mene sen syvemmin siihen, mihinkään mun treenaamisen tai ruokavalioon. Mutta mun mielen päällä on ollut se, että kun mä nyt niin kuin tällä viikolla oon enemmän ruvennut syömään sen ruokavalionkin mukaan, että viime viikolla mä vasta testailin enemmän niitä niin kuin treenejä. Ja sitten mä tavallaan, tiedätkö, yritän edetä silleen pieni asia kerrallaan. Ja se on silleen, mitä mä oon tosi monissa muissakin elämän osa-alueissa halunnut hyödyntää. Esimerkiksi vaikka jos mä haluan tarttua johonkin siivousprojektiin, niin mä en mieti silleen, että okei, että mun pitää siivota vaikka koko asunto, joka ikisen huoneen kaapit ja tälleen, vaan ottaa tyyliin yhden hyllyn ja järjestelee sen. Ja yleensä kun tekee semmosia pieniä tavoitteita, niin sit sä huomaatkin, että sä vähän niinku jatkatkin siitä eteenpäin. Ja tota mä haluaisin esimerkiksi hyödyntää siihen, että lukisi enemmän, niin kuin fyysisesti lukisi fyysisiä kirjoja, koska siitä tekee aika vähän, niin silleen tyyliin laittaisi vaikka kello 15 minuuttia lukisi edes sen vartin. Ja sit todennäköisesti, jos on hyvä kirja, niin sä haluat vielä vähän niinku jatkaa. Enemmäs, mutta mä oon tehnyt just tämän silleen, että mä eka aloitin siinä treenillä ja söin vähän niin kuin vapaammin ja nyt mä oon enemmän ruvennut tutustua siihen ruokavalioon. Mä oon järkyttynyt siitä, että koska totta kai mä oon tosi iso ja sit jos sun tavoitteena on kasvattaa lihaksia, niin sun pitää syödä tosi paljon bla bla bla, niin mun pitäisi syödä, jos mä haluaisin syödä mun hiilihydraatin lounaalla ja päivällisellä perunana tai bataattina, niin syödä sitä 850 grammaa per ateria. Eli se on ihan sikana. Siis melkein kilo. Miettikää siis kilon pussiperunaa. Niin. Tai miettii silleen, että jos on vaikka joku valmis ateria, niin. Ja sitten kun ne painaa joku 250 grammaa, niin siis sehän on ihan sikana. Mutta siis totta kai siitä kalorimäärä, vaikka mikä mulla on, tulee ihan sika iso, mikä on
fine, koska mä muutenkin syön tosi paljon, mutta mä olin vaan järkyttynyt. 850 grammaa perunaa. Mä voin sanoa, että mä en tullut syömään yhtään perunaa ton jutun aikana. Yhtäkään perunaa en syö, koska... Sitten tässä kerkeisi päivässä tehdä mitään muuta. En niin, mä söisin vaan pelkkiä perunoita. Niin. Mulla olisi vaan, tiedätkö, semmoinen perunakattila. Ja mä vaan ottaisin sieltä niitä perunoita ja vaan söisin aamusta iltaan. Ei nyt muuten ehtisi saada syötyä. Ei niin. Mä oon järkyttynyt. Se on kyllä tosi paljon. Joo. Mä en tiedä kuinka mielenkiintoista oli, mutta mun oli pakko mainita tämä, koska tää oli semmoinen shokki. Mut sä oot niin pitkä. Niin on. No, mitä muuta sulla on ollut nyt mielen päällä muuta kuin perunoita? Nyt sen jälkeen, kun mä puhuin sulle perunoista. Rasamunna perunoista. Mä tiedän, että ne vaan tosiaankin tulet niinku alemmasta meidän laadussa. Mä puhuin just perunasta. Puolet kuuntelijoista lähti. Puhuinko mä just perunasta oikeesti? Varmaan 5 minuuttia. Niin puhuit. Vai häkkiä puheenaihetta, tästä ei tule yhtään mitään. Mulla mielen päällä on myös viime viikonloppu, koska se oli jotenkin erityisen kiva viikonloppu. Ja totta. Se sopii hyvin siihen, mitä mä olin aiemmin miettinytkin, että mä haluaisin tältä vuodelta enemmän. Ja mehän käytiin siis, oliko se lauantai, kun me käytiin Nuuksiossa? Kyllä, me mentiin Nuuksion vaeltamaan. Kyllä. Eli mentiin koko kansallispuiston helpoimmalle reitille, jonka siinä kuvauskuvassa oli kirjaimellisesti vauva. Et vauva. No, mutta meillä oli vauva mukana, kun meillä oli laki mukana. Ah, mä luulen, että sä puhuit itsestäsi. Ei, mä puhun oikeasti Sannasta. Sanna ei täällä puolustamassa itsensä, vaan kuulun, että kuuntelee tätä järkyttyneenä, kun se editoi tätä. Jep, no ei. Mutta, no, mehän mentiin muutenkin sillä lähtökohdalla, että me mennään enemmänkin syömään sinne. Niin, mentiin, meillä oli kunnon eväät. Mä naurattelin, kun meillä oli eväitä silleen, niin kuin me oltaisiin oltu kävelemässä joku 20 kilsaa. Meillä oli makkaraa ja leipää ja pullaa. Mutta ja... mun mielestä se on ton pointti. Silleen, niin miksi muuten mä menisin tänne pyörimään metikköön, jos mä menisin syömään. Ja mun mielestä oli just kiva, että me ei tiedätkö tehty mitään pitkää kävelyreissua ja sellaista, vaan silleen, että se oli vaan semmoinen kiva lauantaipäivän juttu. Älä, silleen muutama tunti. Niin. Ja jos totta puhutaan, niin en mä tiedä johtuiko siitä lumesta, mutta ei se ollut mikään silleen mitään lastenleikkiä mun mielestä se kävely ei siellä. Ollutkaan. Koska ei ne tiedä, että on hirveän hyviä. Ei olekaan. Me kirjallisesti kahlattiin lumessa. Se on paljon raskaampaa kävellä sellaisessa. Me vaan puolustellaan meidän paskaa kuntoa. Niin puolustellaan. Mutta se oli tosi kiva päivä. Ja tollaisia juttuja haluaisi tehdä paljon enemmän. Mä oon samaa mieltä. Mä oon just itse miettinyt sitä, että etenkin ehkä tämän viimeisen 2 vuoden, kun ollaan eletty Miss Rona-aikaa, niin on vaipunut sellaisen, että ei oikein uskalla sopia mitään, halua sopia mitään, ehkä jopa unohtaa, tiedätkö, sopia tekemistä, koska mieli on jollain tapaa niin turtunut siihen, että mitään ei voi eikä saa tehdä. Niin, tai ei kannata suunnitella, koska ne kuitenkin kaikki aina peruntuu. Oh. Ja jos mä nyt hieman hyppään siihen meidän niin kuin tämän vuoden NS-tulevaisuuden suunnitelmiin, niin mulla ei edes hirveästi ollut mitään, kun mä tiedätkö, istuin alas ja rupesin miettimään. Mm. Vaikka mä tietyllä tavalla tykkään sellaisesta suunnittelemisesta ja manifestoinnista ja unelmoinnista, niin jotenkin ne ei ole niin tietyllä tapaa semmoisia konkreettisia asioita, koska se tuntuu tosi vaikealta se semmoinen tulevaisuuden suunnitelma. Musta tuntuu tosi hankalaa miettiä vaikka jotain kesää, että joo, että mä haluan mennä vaikka festareille, mä haluan mennä vaikka kavereiden kanssa mökille, mä haluan mennä ulkomaille reissuun, koska on tietenkin semmoinen olo, että se kaikki vaan niinku viedään sun käsistä. Jep. Mä en tiedä, pystyykö kukaan muuta samaistua siihen, mutta mun on tosi vaikea esimerkiksi vaikka miettiä kesää silleen, että mä en mene niin kuin vaan viikko kerrallaan. Että okei, että mä katson kesällä, että mitä mä sitten teen tyyliin seuraavalla viikolla. Mm. Koska mua pelottaa, että tulee taas joku tilanne, mikä on vaikka tammikuussa, että yhtäkkiä vaan kaikki laitetaan säppiin. Etenkin kun mä koen, että näissä kaikissa rajoituksissa, mitä on ollut, niin, tai mä en sano, että niissä ei ole ollut järkeä, mutta mun on ollut vaikea tietenkin ymmärtää, että miksi niitä on tullut tai miksi on tehty tietynlaisia päätöksiä. Mm. Ne on tuntunut silleen mielivaltaisilta, vaikka totta kai niin kun, niille on varmasti jotkut tärkeät syyt, mä en ole vaan itse silleen hiffannut sitä. Niin. Niin, on jotenkin semmoinen olo, että mä en uskalla, tietkö, sillä tapaa niin kuin unelmoida semmoisista niin kuin tommosista pienistä jutuista, koska mua pelottaa siitä, että mä petyn. Mä oon samaa mieltä siitä, että miten tärkeää se on, että sopii tollaisia asioita ja vaan niin kuin päättää ja tekee ja ottaa just yhteyttä ja tekin vaan Sannan kanssa niin kuin video, että mennäänkö silleen Nuuksioon. Ja mä oon just itsekin miettinyt, että se on ihan sika kiva ja mä oon niin iloinen, että me tehtiin se, koska siitä tavallaan jää niin semmoinen tavallaan vahva muisto, koska muuten se arki on niin vaan sellaista, että sä vaan makaat, tiedätkö, että sä oot vaan kotona siinä sun ympäristössä, teet sitä sun rutiinia, ei sulle niinkään jää siitä hirveästi mitään muistoja.
Et sä silleen, jos mä vaikka mietin viime kevättä, niin en mä hirveästi tehnyt mitään. Ei mulla jää sellaista, hei, mä tein niinku tän. Että tän jutun mä tein viime keväänä. Että mulla tulee vaan semmoinen olo, että kevät oli iso möykky. Ja sitten me tultiin toukokuuhun, ja sieltä mä vaikka muistan jotain euroviisuja, tai kesäkuulta, kun me mentiin laivalle. Niin silleen, tiedätkö, eikä niiden tarvi olla just mitään isoja juttuja, vaan ne voi olla tommosia paljon pienempiä. Mut silleen, että pistää eforttia siihen, että saa jotain muistoja, tiedätkö, keksii itselleen tekemistä. Jep, koska sitä on käynyt ehkä vähän laiskaksi noiden suunnitelmien teon kanssa. Todellakin. Ehkä tätä voisi verrata sellaiseen tilanteeseen, että olisi just vaikka joku kaveri, joka, tiedätkö, aina peruisi. Että se ihan aina peruisi. Niin ethän sä jaksa suunnitella, koska aina on se mahdollisuus, että ne asiat peruuntuu. Niin on. Niin tässä on ehkä vähän, tiedätkö, silleen sama. Oh. Että on mennyt vähän niin kuin sellainen fiilis siitä suunnittelusta, koska voi olla, että kaikki peruuntuu, niin ei jaksa nähdä sitä vaivaa ei, siihen. Koska omalla tavallaan, vaikka semmoinen suunnittelukin on hauskaa, niin kyllä sekin vie silleen energiaa. Mm-hmm. Ja just niin kuin toi sun kaveri esimerkki, jos joku aina peruu, ja mikä on silleen, että jos jonkun pitää perua, niin sitten sen pitää perua, ja piste. Mutta siinä on kuitenkin se, että sä tavallaan mietit, ja sit sä odotat sitä, ja sit sä ajattelet sitä asiaa, ja sä tiedät, että se on tulossa, ja sit se on osa sun viikkoa, ja sit vaikka just ennen, niin tuleekin viesti, että hei, mä en voikaan nähdä. Niin sit vähän niinku sä oot tuhlannut sen energian, tai silleen, tiedätkö, niin. Vaikka ei se ole paljon, mutta kuitenkin siitä jää semmoinen tietynlainen olo. Niin mä koen, että tossa niinku suunnitelmien tekemisessä niinku nykyhetkessä, niin tulee semmoinen samanlainen fiilis, ja mun mielestä oli tosi hyvä vertaus siihen asiaan. Jep, tänä vuonna mun oma suunnitelmani on se, että mä haluan enemmän sopia tollasia. Ja silleen just vaikka viikonlopulle. Niin, todellakin. Mun mielen päällä on ollut aika paljon, koska mä seuraan jonkun verran populaarikulttuuria, mitä kaikkea sen maailmassa tapahtuu, niin toi Kim Kardashian ja Kanye Westin, vai onko hänen artistinimi nykyään vaan pelkkä Jei, niin Jei, J-E-I. No ei vaan mun mielestä niinku Y-E, mutta Jei, Jei! Niin, mulla on ollut mielen päällä se, että mitäs helvettiä nyt? Lyhyesti summattuna, Kanye West on tosi paljon sosiaalisessa mediassa, pääosin sen Instagramissa, tehnyt erilaisia hyökkäyksiä Kim Kardashianin kohtaan, Kim Kardashian uutta poikaystävää Pete Davidsonia kohtaan, ja tuonut, tiedätkö, julki tosi sellaisia ehkä arkaluontoisia juttuja, sellaisia, mitä pitäisi käsitellä vaan heidän kesken. Muun muassa asioita niiden lapsiin liittyen. Ja mä itse koen, että lapset on silleen off limits. Niistä ei puhuta, niitä ei revitä mihinkään sotkuun. Jep. Koska niistä tulee oikeasti semmosia tosi paljon isompia ongelmia. Ja mä oon ollut tosi pöllämystynyt siitä, miten sosiaalisessa mediassa tätä koko juttu on pidetty jotenkin tosi huvittavana ja hauskana. Että Kanye West on jotenkin tosi hauska ja jopa niin kuin hellyttävä, kuinka paljon hän haluaisi niin kuin taas perheen kasaan. Ja hän on niin kuin postannut kuvia vaikka Kimistä ja niiden lapsista ja tägäillyt Kimiin kaikkiin juttuihin. Ja käskenyt ihmisiä tai kannustanut ihmisiä fyysiseen väkivaltaan Kim Kardashianin uutta poikaystävää kohtaan. Ja hakunut tämän uuden poikaystävän ulkonäköä. Ja muutenkin jos niin kuin jakanut niiden keskinäistä viestittelyä, tiedätkö, yksityisiä viestejä ja kaikkea. Niin mä oon ihan järkyttynyt silleen, Kanye Westin tykkäykset, kaikki menee reilusti yli miljoonaan, se on saanut ihan sika paljon uusia seuraajia tämän myötä, ja tiedätkö, tässä näkee tosi paljon kaikkia meemejä netissä, ja mä en itsekään sanoisi, että mä olisin mitenkään silleen puhdas pulmonen tässä asiasta, että kun aluksi näki niitä jotain, niin saattoi silleen niin kuin hymähdellä mukana ja näin. Nyt mun mielestä toi tilanne on muuttunut tosi pelottavaksi. Musta tuntuu, että ihmiset ei silleen hirveästi aina julkisuuden henkilöiden kohdalla osaa ajatella, että ne on oikeat ihmisiä. Ja silleen, että niillä on oikeat tunteet ja toikin on varmaan tosi tosi raskas asia Kimille, niiden lapsille ja koko niiden perheelle. Niin kun, että ne joutuu käsitellä tällaista asiaa tosi julkisesti ja kaikki mediat ja ihmiset puhuu siitä. Mutta jos ei pysty ajatella niin, niin mun mielestä tota pitää ajatella, tiedätkö, semmoisena NS-tavallisten tallojen tasolla. Koska kun ei mietikään, että toi on niinku Kanye West ja Kim Kardashian, vaan miettii, että olisi vaan joku pariskunta sun naapurissa, ja se mies olisi tosi tommonen niinku pakkomielteinen, ja käyttäytyisi tollaan tosi niinku ahdistavasti ja omistushaluisesti, niin se muuttuu oikeasti tosi pelottavaksi, se skenaario, ja se mitä niinku tapahtuu. Ja sen takia mä oonkin ollutkin tosi järkyttynyt, että
ihmiset ja jotkut omat tietkö tututkin on tykkäillyt niistä kaikista Instagram-julkaisuista ja silleen niin kuin jakaa meemejä siihen liittyen ja tälleen, koska mun mielestä toi ei ole mitenkään hauska, toi ei ole mitenkään naurun asia. Tuossa on mun mielestä kyse tosi paljon isommasta ongelmasta. Ja mä puhuinkin mun Instagram-storis siitä, että tämä mun mielestä tietkö kytkeytyy semmoiseen meidän yhteiskunnassa vallitsevaan naisvihaan ja tietkö semmoiseen naisvihamielisiin asenteisiin, koska jos Kim Kardashian olisi tehnyt nämä samat asiat, haukkunut Kanye Westin uutta kumppania ja tietkö, jakanut kaikki tällaisia juttuja, niin ihmiset suhtautuisi siihen ihan varmasti tosi tosi negatiivisesti. Nyt kun tämä on toisinpäin, niin tämä on jollain tapaa humoristista. Etenkin kun tähän liittyy vielä niin kun mahdollisesti jotain Kanye Westin niin kun mielenterveysongelmia tähän sen käytökseen. Niin silleen ihmiset niin paljon on silleen advocating sellaisesta niin kun mielenterveyden tärkeydestä ja puhuu siitä ja jakaa siitä kaikkea. Mut sitten kun käsitellään tällaista, niin yhtäkkiä se onkin jotenkin huvittavaa. Ja muutenkin mun mielestä koskaan tollanen, niin kuin suoraan sanottiin, että abuse, tommonen abusive behavior, niin se ei ole hauskaa. Ja se, että mitä me nähdään tolleen populaarikulttuurissa, niin mä itse koen, että se, miten me reagoidaan siihen, kertoo tosi paljon meidän asenteista ja sellaisesta meidän arvomaailmasta. Ja tosi paljon populaarikulttuurissa olevat asiat on semmoisia niinku hauskoja humoristia, vähän niin kuin semmoisia, että fun and games, kevyttä viihdettä. Musta tuntuu, että tosi moni ajattelee silleen, että just jostain julkisuuden henkilöistä ja niiden välisistä niinku tällaisista jutuista, niin en ole jotain sellaista hauskaa peliä just silleen, niinku, että no niin, nyt kaivetaan popparit esiin. Joo, mä vihaan tota suoraan, sanonpa mitä, ja, vitun popparit esiin ja, juttua. Ja silleen, että nyt niinku seurataan, että mitäköhän tässä tapahtuu. Ja se on jotenkin itsestä tosi outoa ajatella, että jotkut suhtautuu tolla tavalla niin kuin muiden ihmisten asioihin silleen, että nyt kaivetaan popparit esiin silleen, että ne on niiden ihmisten oikeita ongelmia, jotka varmasti vaikuttaa tosi paljon niiden elämään, niin sitten, että joku ihminen pystyy edes suhtautumaan ja ajattelemaan tolla tavalla, niin silleen se on mun mielestä vaan jotenkin tosi käsittämätöntä. Niin, se on silleen niin kuin viihdettä. Niin. Ja sekin on mun mielestä paskin selitys, että on silleen, että no, ne on julkisuudessa, että ne on valinnut sen. Että ei se niin kuin, totta kai sä voit vaikka seurata jotain tilannetta, mutta sun ei tarvii ilmoittaa, että sä pistät popparit esille ja niin kuin teetkö kommentoida ja hyökätä. Ja vaikka tämä Kim Kardashian uusi poikaystävä on joutunut mun mielestä palkkaamaan turvamiehet tämän tilanteen takia, niin silleen, että ei siinä ole mitään hauskaa. Jos tämä tapahtuisi jollekin teidän läheiselle, niin se olisi teidän mielestä todennäköisesti, tai niiden ihmisten mielestä, joiden mielestä on hauskaa, niin oikeasti tosi järkyttävää, jos se tapahtuisi sulle itselle tai jollekin sun läheiselle. Että ihmiset ei ikinä ymmärrä mitään asioita ennen kuin se sattuu omalle kohdalle. Ei niin. Ihmiset ei koskaan suhtaudu mihinkään, tai tosi monet ei suhtaudu asioihin vakavasti tai ota niitä tosissaan ennen kuin se tulee omalle kohdalle. Niin se on mun mielestä tosi surullista. Ja mun mielestä on tosi harmi niin kun nähdä tätä somessa. Ylipäänsä toi, mitä on niin kun tapahtunut heidän välillä, mutta just se, että miten monet suhtautuu tähän asiaan. Ja just tietkö vaikka nuoret miehet, että ne ottaa, jotka on varmaan silleen semmoinen valtaosa Kanyen kuuntelijoista, niin tietkö voi ottaa mallia tosta käytöksestä, että hei, että mun tämmönen idoli käyttäytyy näin, että tämä voi olla, että tämähän on ihan ok. Että tietkö normalisoidaan tollaista abusive behavior. Niin se on ollut tosi paljon mun mielen päällä, ja nyt mun mielestä tänä aamuna kai Kanye oli laittanut jonkun semmoisen, että se oli poistanut ne kaikki, ja laittanut jonkun sellaisen vähän niin kuin pahoittelevan statementin siitä jutusta, mikä on hyvä, mutta mä toivon, että toi niin kuin loppuu tohon, ja kuitenkin silleen damage is already done. Se on hyvä, jos sä otat vastuun sun teoista. Plus tossakin just niin kuin, ja mä en halua niin kuin spekuloida kenenkään mielenterveysongelmia. Ja jos ne liittyy tähän, niin silleen ne ei millään tapaa oikeuta niitä. Mielenterveysongelmat ei oikeuta huonoa, tai toisin ne on niin kuin huonoa käytöstä, vaan toinen tietenkin niin kuin semmoista vahingoittavaa käytöstä. Ne ei hyväksytä sitä, mutta just kuitenkin, ja se just tekee sitkin vielä hirveämpää, että ihmiset, jotka naureskelee tolle asialle ja näin, mutta ja mä toivon nyt, että ton julkaisun jälkeen toi niinku loppuu toi käytös, ja silleen toivottavasti kaikki osapuolet saa niinku apua tohon ja tälleen. Mutta ehkä pieni semmonen niinku ajatuksen pähkinä, jos ei pohtinut tota asiaa, ja mäkin niinku, en mäkään aluksi ajatellut sitä niin paljon, mä vaan mietin silleen, että okei, toi ei niinku, toi käytös ei ole ok, mut joo. Mut tiedätkö sit, kun sä pysähdyt ja rupeat miettimään, jos jotenkin ylipäänsä niinku populaarikulttuurissa, ihan niin kuin millä tahansa tasolla. Olis se vaikka sitten täällä meidän Suomen tasolla, jossa jutuisit, kun sä rupeat vähän enemmän niin kuin miettimään sitä ja mietit asioita pidemmällä, niin sitten sä vähän niin kuin ymmärrätkin, että ehkä ei tämä niin kuin olekaan viihdettä, ehkä ei tämä niin kuin ole hauskaa. Että
huumori voi tehdä niin, tiedätkö, niin monesta eri asiasta. Vaikka me puhuttiin siitä, että se suunnitelmien tekeminen tänä aikana on tuntunut vähän haastavalta, niin onko sulla silti jotain semmosia, vaikka pienempiä tai semmosia niinku pienempiä asioita, mitä sä haluaisit tai aiot toteuttaa nytten, vaikka alkuvuonna? No, tässä alkuvuoden suunnitelmissa, musta tuntuu, että mulla on ollut tosi helppoa suunnitella töihin liittyviä asioita. Joo. Ne vapaa-ajan asiat mulla on ollut just hankala suunnitella. Niin, musta tuntuu, että työasiat on aina paljon helpompia. Mutta koska ne on ne vapaa-ajan suunnitelmat, ne ehkä just on sit silleen semmosia enemmän riippuvaisia tästä maailman tilanteesta. Totta. Mutta sellaisia lähiaikojen suunnitelmia, jotka liittyy töihin, niin mun pitäisi itse asiassa hakea töitä. Ihan sikajännittävää. Musta on outoa sanoa, se kuulostaa tosi oudolta. Sähän oot ollut yrittäjänä, tai niinku yksityisyrittäjänä. Iäisyyden. 2015 vuodesta asti varmaan. Niin, 2015 asti mä oon ollut silleen yrittäjänä, että mä en ole tehnyt mitään muuta niin kuin somen ohella. Niin, sä lopetit silloin. Joo, mä lopetin silloin ja sitten mä perustin toiminimen, koska sitä ennenhän mä olin tehnyt, onko se verokortilla? Mä muistan, eikö se ollut vähän niin kuin alkuvuosi? Ja sit sä olit vaan silleen, nyt sä mitä kokeilla. Tai silleen hetkeä, että nyt sä vaan lopetat. Joo, ja sit mä vaan lopetin. Joo. Silloin mä olin koruliikkeessä töissä. Ja... Joo. Tai nyt sä aiot hakea niin kuin johonkin toiseen yritykseen töihin. Miltä se tuntuu? Samaan aikaan tosi silleen kivalta, tai se, että se on kuitenkin, sitä on niin pitkä aika, kun on ollut töissä jollain toisella, niin se varmasti tuo paljon kaikkea uutta silleen siihen työn tekemiseen. Mitä sä odotat siinä ja mitä sä pelkäät siinä eniten? No... Pelottaako sä silleen, että jos joku on sulle silleen, että okei, että sun pitää tehdä tää, niin sä oot vaan silleen, että voi saatana, että älä määräile mua. No tää on sinänsä, niin kuin tää niin kuin tuleva työ on kuitenkin semmonen, että siinähän mä käytännössä kuitenkin oon yrittäjänä. No joo. Tavallaan on just, mä luulen, että, ja uskon vahvasti siihen, että se tulee olemaan just tosi... Täydellinen tapa sulle tehdä niin, sitä. Koska sit kuitenkin pystyy tekemään yrittäjänä, mutta sit kuitenkin saa ehkä sitten tukea jostain etenkin, kun on kyseessä täysin itselleni uusi ala, niin se, että saa aluksi ainakin sellaista tukea siihen työn tekemiseen, koska silloin alussa sitä tarvii paljon enemmän. Mutta se, mitä mä pelkään, niin no, mulla on aika paljon jotenkin traumoja edellisestä työpaikasta, ja sen myötä mun on, ehkä se on osa syy siihen, miksi mä en ole koskaan ajatellut sitä, että mä voisin tehdä niin kuin jotain jollekin muulle tai että olla töissä jossain yrityksessä. Koska silloin, kun ennen kuin mä aloitin yrittäjänä, niin mulla oli sellainen olo, että, tai silloin kun mä just aloitin mun yrityksen, niin mulla oli sellainen olo, että mä en halua enää koskaan työskennellä kellekään muulle. Niin kuin ikinä, että jos se on niin kuin tällaista, niin en koskaan. Ja nyt ehkä sitten iän myötä, koska silloin oli kuitenkin tosi nuori, niinpä, niin iän myötä on ehkä vahvistunut sit se ymmärrys siitä silleen, että okei, että kaikki työpaikat ei ole tällaisia, ja kaikissa työpaikoissa ei toimita tällä tavalla, ja on ymmärtänyt sen, että millainen on normaali, hyvinvoiva työympäristö, kyllä, ja että se voi oikeasti olla kivaa ja positiivinen asia, että on mukava työympäristö. Todellakin. Ja toi on semmoinen, mistä me ollaan puhuttu monien kavereiden kanssa, ja jotka on just päätynyt vaihtamaan työpaikkaa. Että aluksi on ollut niin silleen shokki, että nämä ihmiset on mukavia. Mun pomo oikeasti niin kuin välittää musta, ja silleen on kiinnostunut mun hyvinvoinnista. Ja täällä kannustetaan. Mä saan positiivista palautetta. Tai silleen, että se on hirveän paha, miten etenkin mun mielestä just nuorille ihmisille pistetään päähän semmoinen ajatus, että kaikki pitää vaan kestää. Ja mä en tiedä, onko se etenkin semmoinen milleniaali juttu, koska musta tuntuu, että etenkin Gen Z on silleen rioting ja on silleen, että okei, okay, I'm clocking out, ja silleen, että mä lähden helvettiin täältä yrityksestä, että pitäkää tunkkinne, mikä on ihan sika hyvä, niin koska se pakottaa sitten yrityksiä niin kuin kehittää niiden toimintatapoja, kehittää niiden työ, niin kuin ympäristöä ja kaikkea tällaista. Mutta just itsekin on ollut silloin nuorempana sellaisissa tilanteissa, missä on häikeilemättömästi hyväksi käytetty, ja ei ikinä enää tekisi jotain niitä asioita, mitä silloin on tehnyt. Jep. Se on ainakin ihan järkyttävää niin kuin manipulointia ja kaikkea tällaista niin kuin pelottelua. Se on ihan kauheeta. Ja musta tuntuu, että noista ei oikeasti puhuta tarpeeksi. Toista voisi ehkä tehdä jopa oman jakson silleen pidättämään mielessä työelämässä, tiedätkö, vaikka semmoisen työelämän asiantuntijan kanssa. Koska just miettii kaikkia
juttuja, mitä itsekin on tehnyt joidenkin yritysten eteen, silleen älä. For what, for älä. Nothing. Mutta se on ihan hirveätä, miten jotkut yritykset, että miten ne hyväksi käyttää sitä tilannetta silleen, että koska useinhan, ja sellaiset, mitkä on noussut niin kuin pinnalle viime aikoina, silleen, kun on puhuttu työoloista, niin ne on ollut semmoisia työpaikkoja, missä on töissä nuoria tai maahanmuuttajia, niin se, että hyväksi käytetään sitä tilannetta, että silloin ei välttämättä, ei ole kokemusta niin kuin sellaisesta tietynlaisesta työympäristöstä Niinpä. Vaan sitten, että kun se saattaa olla sitten se ensimmäinen työpaikka silloin nuorena, niin sitten ajattelee silleen, että okei, no että tällaista työelämä on, ja sitä ei niin kuin osaa pistää vastaan, ja sitten vaikka alkaisikin miettiä silleen, että okei, no että onkohan tämä ihan ok, niin silti on sellainen olo, että ei uskalla. Koska haluaa ja tarvitsee sen työn, niin tarvii sen työkokemuksen. Niin. Ja sitä hyväksi ja käytetään hyvän hyvät arvostelut kyllä, ja suosittelijan ja muuta, niin sitten on pakko vaan sit kestää se. Se on se on mun mielestä oikeasti tosi iso ongelma. Mm. Ja mä ymmärrän, miksi sulla on tullut sellainen olo, mutta mä toivon just silleen, että sitä oppisi enemmän miettiä silleen yrityskohtaisesti ja olla silleen, okei, että täällä on tällaista, mutta kaikkialla ei oo. Jep. Ja se on ehkä semmoinen, mikä pitää itsekin yrittää niin kuin muistaa. Ja se olisi tosi tärkeää, että se työ, että siellä ei olisi lukuisia sellaisia asioita, mitkä niin kuin ahdistaa tai saa paljon, niin kuin, tai tuo negatiivisuutta siihen omaan elämään, koska valitettavasti töitä pitää tehdä meidän kapitalistisessa yhteiskunnassa, niin you know, olisi hyvä, että siellä voisi olla silleen pääosin positiivisen mielin. Tästä uudesta työstä, niin ehkä just se, että kun kuitenkin käytännössä tekee sit yrittäjänä töitä edelleen, niin se ehkä tuo itselle myös sit sellaista turvaa just, että ei tarvitse sitten pelkää sitä, että koska todennäköisemmin sit se työympäristö ei ole sellainen, mihin on joskus aiemmin tottunut, koska mä tavallaan työnantaja edes pystyisi tavallaan olemaan semmoisessa asemassa, koska mä kuitenkin käytännössä olisin yrittäjänä. Tän jakson nimeksi voisi tulla Mielen päällä. Totta, se voisi olla uusi meidän sarja meidän podcastissa. Niin voisi, aina sellainen kuulumisjakso. No ei, mutta oli tosi kiva nauhoittaa mun mielestä pitkästä aikaa. Ehkä oli vähän semmoinen takkuuden olo, etenkin koska mä puhuin jostain perunasta, mutta we're past that. Mä päästin ihan hyvin keskusteluihin. Ja ihan super ihanaa, jos sinä kuuntelit tänne asti. Se merkkaa meillä todella paljon. On ihan sika ihanaa olla taas back. Ja Olkkari is going strong, eikö vaan? No kyllä, todellakin. Ja kannattaa myös mennä seuraamaan meidän Instagramia. Kyllä. Muistakaa seurata @olohuonepodcast. Me kysytään siellä tosi usein teidän ajatuksia jaksoaiheisiin liittyen. Et jos sä mietit silleen, että olipa nyt aivan todella paska jakso, niin hei, sä voit vaikuttaa siihen. Tai itse asiassa sä voit syyttää itseäsi, jos et sä ollut vastaamassa meidän kyselyihin ja kysymyksiin ja ehdottanut aiheita sun muita. Niin. Sillähän ei niin kuin mitään tekemistä meidän kanssa. No ei, vitsi oli. Kannattaa käydä seuraamassa. Olette meille tärkeitä. Me kuullaan ensi viikolla. Se on moi moi! Ta-ta!